Laitela. Ismo Laitela. Mä arvasin sen. Sä oot pettänyt maaton häntä Heikin kanssa. Ismo, ota iisistä. Sinä turpa kiinni nyt! Tästä irti! Tapaa sun! Nähnyt teitä kahta täällä aikaisemmin. Nyt sä hippiäinen pysyt erossa Kallesta. Onko selvä? Relaan nyt vähän. Ismo, lopeta! Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äites. Ja sä lähdet. Lopeta! Mä menen. Okei. Intellektuaalisesti Mia nyt lähetään. Ja te ette lähde mihinkään. Ei vai? Kato. Sanon viimeisen kerran. Ala mua komentele. Haluatko sankaripoke nähdä, mitä mulla on täällä? Vaan veeksi puhelin. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Ellet sä välttämättä halua joutua poliisi... Voi. Tuliko pipi? Ja nyt turpo kiinni. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitela. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen. Koska sä jätät oot oikein vastuun sun tekemisistä? Se lehtijuttu on vale. Valetta sä oot koko äijä. Ei tommonen minnekään eduskuntaan kuulu, vaan vankilaan. Päästä nyt irti, jutellaan. Mä oon vaikka tukkukuorma. Mä kuule tiedän ihan tasan tarkkaan, mitä sä oot puuannut. Älä yhtään yritä valehdella. Pussin komeita lihaksi. Se taitaa olla oikein peto välyjen välissä. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Lopeta! Mä olin Rikki, Rikun ja Annikan takia. Pussi todellakin lohdutti mua. Sillä välin kun sä olit jossain pelaamassa mun rahojani.